Kiitos. Kiitos kutsusta. Tänään käytännönläheisen näkökulman, jossa ei varmaan tässä kliinisen tutkimuksen tekijöille ole paljon mitään uutta, mutta täällä on paljon muita kuin kliinisen tutkimuksen tekijöitä, niin ehkä siinä valossa vähän taustaa sitä reaalimaailmasta. Tässä on oikeastaan omat sidonnaisuudet samalla pääsääntöisesti, eli minusta tärkeä sidonnaisuus on se, että kuka sun palkan maksaa. Joulukuussa palkkaa alkaa maksaa osin Oulun yliopisto, että se ehkä uutena sidonnaisuuksena. Mutta miksi tehdä ylipäätänsä kliinistä tutkimusta? Ehkä palataan alkuun. Se on kuitenkin se kokeellinen tutkimus, on huomisen hoito. Siihen ei päästä ilman kliinistä tutkimusta. Ja sen tavallaan kysyntä on loputon. Meillä on loputtomasti maailma täynnä sairauksia, ongelmia, vammoja, vaivoja, mihin meillä ei ole valmista hoitoa, varsinkaan mitään käypä hoitoa. Eli se kysyntä on loputon. Ja toisaalta meillä on aina rajalliset resurssit. Ja ne niin kuin tiivistäisin tämän sitten puhtaasti kliinisen tutkimuksen. Se on oikeasti ainoa eettisesti kestävä tapa, millä me voidaan millään tavalla veronmaksien tai vakuutusyhtiön tai omia rahojamme priorisoida. Tämä on se realiteetti. No, sitten jos me hetkessä pompataan lääkemolekyyliin, niin ehkä nämä keltaisella korostetut asiat on se, mihin me lähtökohtaisesti tarvitaan tietoinen suostumus. Solukuvalla eläinkokeita säätelee omat säädökset, mutta sitten kun mennään ihmisiin, se voi olla siitä, että me tarvitaan jotakin ihmisnäytteitä perustutkimuksen käyttöön. Siihen me lähtökohtaisesti tarvitaan tietoinen suostumus. Biopankki ei täysin tätä ratkaise, tätä asiaa vielä. Nostan lopussa ehkä yhden esimerkin siitä. Sitten kun mennään kliiniseen tutkimukseen, testataan. Se ei ole välttämättä, faaseista puhutaan, kun on lääketutkimus, lääkemolekyyli, mutta se voi olla ihan yhtä tahalla joku muu hoitointerventio. Meillä on Suomestakin erittäin hyviä esimerkkejä tästä, vaikka esimerkiksi kirurginen menetelmä tai onko sitä kirurgista hoidosta ylipäätänsä mitään hyötyä. Käytännössä käypähoito on se näyttöön perustuva lääketieteen näyttö syntyy tutkimuksella. Tästä pyritään optimoimaan yksittäisen potilaan hoito, mutta tämä on yhtä lailla tutkimusta, että me optimoidaan organisaation toiminta. Pyritään niin kuin hakemaan se paras olemassa oleva näyttö ja sitten sen päälle vielä sen hoidon todellinen vaikuttavuus, tämmöinen Malmivaaran Antin lanseeraama arkivaikuttavuus. Ja tärkeänä muistaa, että tämä on asia, joka maailma koko ajan muuttuu. Sen me voidaan tänä päivänä uskoa. Me uskottiin 10 vuotta sitten, että kaikki umpisolen tulehdukset pitää leikata. Se oli niin kuin kiveen hakattu totuus kliinisessä lääketieteessä, peruskirurgiassa. No, tänä päivänä puolet niistä hoidetaan antibiooteilla lähtökohtaisesti. Eli tämä on maailma, joka todellakin elää. 10 vuotta sitten uskottiin, että 5 vuotta sitten vielä, että kaikki meniskirupturat kannattaa, polven nivelkierukka menee rikki, niin nivelrikkoisella potilaalla se kannattaa aina putsata. No, ortopedit sitten tutkimuksen jälkeen lanseerasivat, että siitä tuli lompakon puhdistusleikkaus. Tämä vaan korostaa sitä, että maailma muuttuu. Meillä on näitä erilaisia evidence-based pylväitä tänne huipulle, eli tälleen niin sanotusti kaikkien hyödyllisimpään tutkimukseen, niin sinne me lähtökohtaisesti tarvitaan, aina tämmöisen niin sanottuun trialiin tarvitaan tietoinen suostumus. Me semmoisella rekisteritutkimuksella ja tämmöisillä case-tutkimuksilla, joita tavallaan voidaan tapausselostuksia raportoida, niin niillä me pysytään tällä pyramidin pohjalla, joka ei niin kuin, sitten kun katsotaan pyramidia vähän alaspäin, niin kärkeen on vain pitkä matka ja siihen tarvitaan yleensä aika paljon tutkimusta. No, vielä niin kuin taustana sinne tyyppi, eli niin kuin tavallaan ne tietyllä tällainen käypähoitotutkimuksen, se näytön hakemistutkimus on tämmöinen yleensä tämmöinen mahdollisuuksien mukaan satunnaistettu, eri tavalla sokkoutettu, niin sanotusti sokkoutettu, että sekä se tutkija että se potilas eivät tiedä, onko hän aktiivihoidon piirissä vai ei. Tällä pyritään tavallaan poistamaan se homeopatian osuus siitä, eli se tavallaan niin sanottu lumen vaikutus, joka esimerkiksi kirurgisessa hoidossa voi olla erittäin suuri tietyissä tilanteissa. Eli haetaan näyttää vaikuttavuudesta tai vaikuttamattomuudesta. Aina ei voida tehdä tämmöisiä satunnaistettuja tutkimuksia, ei ole aina eettistä tehdä, mutta
Sitten me tehdään havainnoivia tutkimuksia. Toisaalta havainnoivista tutkimuksista löydetään ne kysymykset taas näihin trialeihin. No sitten mietitään, että mikä on semmoinen merkittävä asia, mitä me haluttaisiin muuttaa sen tutkimuksen. Mitä tutkimuksen pitää mitata? No tietysti lähdetään kuoleman välttämisestä, jos tautia tapaa, niin sitten sairauden oireista, jos sairaus ei ole vakava, niin sitten verrataan esimerkiksi hoitajalla elämänlaadulla. Että jos tauti on niin lievä, että se ei vaikuta ihmisen elämänlaatuun, toinen tauti vaikuttaa elämänlaatuun, niin sitten se yleensä on merkittävämpi asia. Ja tavallaan tällä elämänlaatumittarilla saatetaan voida verrata esimerkiksi resurssien kohdennusajatuksessa, että kannattaako kohdentaa resursseja ilmavaivojen hoitoon vai sitten johonkin muuhun keinoon, joka sekin voi itse asiassa vaikuttaa elämänlaatuun paljon. No sitten mikä on niinku niitä reaalielämän ongelmia? Jos me mennään tänne kliinistä trialia, eli sinne kliinistä hoitotutkimusta, siinä on olosuhteet optimoitu. Siinä on valikoitu tarkkaan potilaat. Ensinnäkin ne on jo lähtökohtaisesti harhaisia, koska siinä on vain ne he, jotka ovat jostakin lähtökohdasta suostuneet tutkimukseen tai joita on jostakin lähtökohdasta ylipäätänsä pyydetty tutkimukseen. Yleensä jos potilaalla on liitännäisiä sairauksia, ne pyritään poissulkemaan, koska eihän se, niin kuin, no se on sekoittava tekijä. Lapset ja vanhukset suunnilleen automaattisesti rajataan pois, alaikäiset siksi, koska se on, voi olla epäeettistä joitakin asioita tutkia lapsille. Joka tapauksessa heidän suostumuksensa tutkimuksen on kaiken kaikkiaan niin paljon vaikeampi saada. Vanhuksilla on näitä liitännäissairauksia, tulee muistisairauksia ja muuta. Eli lähtökohtaisesti me tutkijan näkökulmasta olisi parasta perusterve nuori ihminen. Se olisi niin kuin hyvä, koska hänellä ei ole sekoittavia tekijöitä. Se on syy, miksi me sitten kuitenkin tarvitaan näitä arkivaikuttavuuden tutkimusta. Tarvitaan potilasrekistereitä, joissa meillä sitten olisi vielä joku tämmöinen vaikuttavuusmittari taustalla. Sitten me tullaan tämmöiseen reaalielämän tosiasiaan, että laaturekisterit tulevat kovaa vauhtia terveydenhuoltoon. Mennään 10 vuotta ruotsalaisia perässä, mutta toivottavasti saadaan kohta ne kiinni ja mennään ohi. Joka tapauksessa nyt kun puhutaan sote-tilanteesta, kuka saa leikata jotakin tai kuka saa tehdä jotakin, niin sinne tulee sisäänrakennettu järjestelmä, että esimerkiksi tietynlaisen operatiivisen toiminnan leikkaushoidon ehdoton edellytys on, että pidetään laaturekisteriä. Että sä ylipäätään saat tehdä, niin sulla on osoitettava tänne laaturekisteriin. Se on järkevää totta kai. Sillähän ennen pitkään ruvetaan vertailemaan sitä, että mihin ihminen rupeaa googlaamaan, että mistä hän haluaa tämän polvensa tai selkänsä leikattavaksi. No näistä sun syntyy suoraa sairaskertomustietoa, jota lain rajoissa voidaan käyttää tutkimukseen. Lähtökohtaisesti laaturekisteritietoa ei käytetä tieteellisen tutkimukseen, niin sehän on epäeettistä. Sehän niin kuin, se on kauheita resurssien haaskaamista ja ihmisten puoskarointia suorastaan. Mutta siinä on tämmöinen pointti, että miten me voitaisiin yhdistää ne lainsallimissa rajoissa esimerkiksi biopankkeihin ja vaikka nyt niihin kansallisiin rekistereihin, myös niihin tietyllä lailla sosiaalisiin rekistereihin, josta oikeasti nähdään, että mitä sillä ihmisille 10 vuoden päästä oikeasti tapahtuu. Eli tavallaan se ennuste ja terveyspalvelun käyttö. Tämä on suorastaan välttämätöntä. Tämä on, niin kuin, se on ihan sama, jos me puuhaillaan jossakin sairaalan takahuoneessa jotakin näpertelytutkimusta. Mutta jos me ei pystytä näitä asioita yhdistelemään, niin no ainakin me jäädään maailman menosta kauas jälkeen. Sen biologinen tosiasia, että se vaikka syöpä tai mikä tahansa muistisairaus erinomaisena esimerkkinä, niin pitää muistaa, että se tauti alkaa vuosia tai vuosikymmeniä ennen kliinisiä oireita. Meidän pitäisi niin kuin pystyä nyt ennakoimaan, kenelle tauti tulee 20 tai 30 vuoden päästä, että me voitaisiin nyt se ehkäistä. Ja näiden asioiden tutkiminen on tätä päivää. Se on kliinisen tutkimuksen tätä päivää. Ja sen niin kuin lain raamien pitäisi huomioida tämä asia, että me ei niin kuin säätäisi oikeasti sitä potilaan kautta asiakkaan kysynnän loputtomasta tarpeesta jälkeen. Toisaalta, mikä meidän pitää muistaa, se lopullinen diagnoosi, vaikka nyt esimerkiksi siinä muistisairaudessa, voi ratketa vasta vuosien seurannan jälkeen ja itse asiassa usein vasta ruumiin avauksessa. Tämä johtaa siihen, että se mitä meidän ehdottomasti täytyy päästä käsiksi, on tämmöinen niin sanotusti elämän kulku. Potilaan koko elämän kulku, se niin sanottu lifeline. Ja siihen me tarvitaan se biopankkitieto useimmiten, koska se on tavallaan siitä sairaushetkeltä
tieto, plus sitten se voi olla se geneettinen tieto, eli se koodi ihmisen perimässä siitä lähtien, kun solut on aikanaan yhdistynyt. Sen lisäksi me voidaan tukea sitä niillä rekisteritiedolla, sairaushistorialla, mitä kävi, mitä seurasi. Tämä me tarvitaan, tämä työkalu, että me voidaan oikeasti kehittää tätä niin sanottua precision medicine, eli tällaista potilaskohtaista täsmälääketiedettä. Se, mikä tässä on suuri aukko on, ja ongelma myös, tämä on niin kuin ongelma, että miten tämä, niin kuin, tai sanotaan ongelma, joka tarvii ratkaisun tavalla tai toisella, miten me käsitellään sukulaisten sairaustiedot. Näitä lifeline-kohtia, näitä mustia nuolia on tällä sairauden kulussa vaikka kuinka monta, johon me voidaan tavallaan joku interventio kohdentaa. Ensin me tutkimuksella paikannetaan ne kohteet, ja sen jälkeen me tehdään seuraavan polven tutkimus, pyritään vaikuttamaan siihen kohteeseen. No sitten esimerkkinä vaan tähän, pompataan tähän sukuun. Identtiset kaksoset on tämmöinen biologian luonnon tuoma ihanteellinen tautimalli. Sillä me voidaan tutkia perimän ja tavallaan sen ilmiasun, eli sen ihmisen konkreettisen lopputuloksen suhdetta. Eli voidaan verrata, että mikä on niin kuin perintötekijässä ja mitä ulkoisia tekijöitä vaikka nyt vaikuttaa siihen sairauden puhkeamiseen, mihin me voitaisiin kenties vaikuttaa. Tulevaisuudessa me tähdätään vaikuttamaan suoraan jopa niihin geneettisiin tekijöihin. Siihen on jo työkaluja olemassa ja se miksi se siihen väistämättä mennään, niin ihmiset haluaa. Jos sä tiedät, että sinulla tai sinun lapsella on niin sanottu geenivirhe, joka altistaa, että 44-vuotiaana kuolet Alzheimerin tautiin, teit mitä tahansa. Se on loputon se kysymys. Jos sillä ihmisellä on miljardi taskussa ja hän tietää, että hän elää 10 vuotta pidempään, jos hän uhraa sen, niin hän uhraa sen. Haluttiin tai ei, hän hakee sen jostakin päin maailmaa. Tekniikka on jo olemassa tietyllä tavalla. Eli sukulaisen suostumus tänä päivänä voidaan saada vain indeksipotilaan kautta. Mitäs jos se indeksipotilas on kuollut? No se jäi siihen. Sitten homma ei etene. Nämä ovat ne tärkeimmät tutkittavat tulevaisuuden ja tämän päivän kliinisiin tutkimuksiin. Itse asiassa ne potilaan jälkeläiset, erittäin monessa sairaudessa. Heille me voidaan tutkia sitä, mikä siihen sairauteen johtaa ja millä me voidaan se kenties estää. Jos me voidaan se estää, niin se on yleensä kaikkein halvin hoito kaikille. Plus sille potilaalle itselleen kenties se kaikkein toivotuin lopputulos. Mutta sitten meillä toisaalta tulee myös se ongelma, että ketä on eettistä seuloa. On eri asia, jos me seulotaan vakavaa, ensinnäkin jos me seulotaan lievää sairautta, joka ei niin kuin lyhennä elinikää tai ehdota vakavaa sairautta. Tai sitten me seulotaan vakava sairaus, johon meillä on parantava hoito, jos se annetaan aikaisin. Sitten se on suorastaan lähes epäeettistä olla seulomatta sitä. Mutta jos sairaus onkin vaikka motoneuronitauti, joka tappaa tietyssä ajassa lähes vääjäämättä ihmisen, johon meillä ei ole oikeasti tänä päivänä toistaiseksi ainakaan mitään parantavaa hoitoa. Nämä on kaksi täysin eri asiaa sen seulonnan eettisyyden kannalta. Toisaalta meidän pitäisi pystyä niitä ALS-potilaitakin jollakin tavalla tutkimaan. Nimenomaan sen takia, koska meillä ei ole mitään tarjolla reaalimaailmassa siihen tautiin. Mutta toisaalta sitten on ehkä epäeettistä seuloa niitä toistaiseksi oireettomia sukulaisia. Tämä on vaan niin kuin se tosi elämä tässä asiassa. Tutkijan tai lääkärin näkökulmasta. No sitten meillä on oma entiteetti. On tänne akuutisti, vakavasti sairas potilas. Tämä on tyypillisin esimerkki. Potilas on tehohoidossa, teho-osastolla, esimerkiksi nyt vaikka hengityslaitteessa. Hän ei pysty itse millään tavalla oikeasti kommunikoimaan ympäristönsä kanssa. Mutta näitäkin tilanteita meidän pitäisi pystyä tutkimaan. Se on lähtökohtaisesti kaikkein kalleinta hoitoa. Pahimmillaan potilas jää sitten siihen putken päähän pitkäksi aikaa, jos asiat ei etene tai mitään ei tehdä. Että me voitaisiin tässä tilanteessa tehdä joku interventiotutkimus. Me tarvitaan omaisen kirjallinen suostumus. Ainakin toistaiseksi vielä eilen, kun juttelin meidän eettisen toimikunnan puheenjohtajan kanssa, niin tulkinta ainakin meidän eettisessä on se, että se on kirjallinen suostumus. Siihen ei riitä puhelimessa vaikka kaksi ihmistä sitä asiaa kirjaisi. Pitää olla kirjallinen suostumus tavalla tai toisella, olkoon se sitten vaikka faksattu, mutta pitää olla dokumentaationa. Omainen voi olla toisella puolella Suomea. Se tutkimus todennäköisesti jää tämän henkilön kohdalla toteutumatta sitä varten, että me ei saada nimeä paperiin, vaikka kaikki muu tieto olisi välittynyt.
Ensinnäkin se voi viivästyttää sitä tutkimusta, mutta tosiaankin nimenomaan voi estää sen koko toteutumisen. Voisiko kuitenkin olla tulkinta niin, että vaikka kaksi asiantuntijaa kirjaa sen suostumuksen paperiin ja pyydetään se nimmari, sit vaikka siinä vaiheessa, jos potilas jäi henkiin, niin häneltä itseltään niin kuin toisaalta täytyykin tehdä ennen pitkään, jos se tutkimus vielä jatkuu. Lähtökohtaisesti tämä on omaiselle aina äkillinen ja tavallaan vaikea tilanne ylipäätänsä. Että jokainen voi miettiä omalle kohdalle, jos teidän oma lapsi tai isä tai äiti tai puoliso, teille nyt soitetaan, että hän on tällä teho-osastolla tämän ja tämän syyn takia. Se todennäköisesti tulee aika äkkiä. Tuleeko teille ensimmäisenä mieleen niin kuin pohtia, ja sitten seuraavaksi lääkäri kysyykin sitä, että tai 5 minuutin päästä soittaa tutkimushoitaja perään, että meillä olisi tämmöinen tutkimus. Varoittaisi, että otetaanko närästyslääkettä 1 vai närästyslääkettä 2 hänelle, ja näissä on tämä tilanne. Kiinnostaako teitä se tutkimus sillä hetkellä? Oletteko te oikeasti kompetentteja ottamaan millään tavalla kantaa sen omaisenne hyvinvointiin sen tutkimuksen osalta välttämättä? Tämä on niin kuin oikea todellinen ongelma, että onko omaisella ylipäätänsä kompetenssia siinä tilanteessa ottaa kantaa toisen puolesta. Tässä se pointti. Oikein asian esitettynä omainen voi antaa tietyllä tavalla suostumuksen mihin tahansa, jos hän vähänkään niin kuin mielessä ajattelee, että tästä voisi olla jotakin hyötyä tälle omaiselle, ellei sitten ole odottamassa perintöä, jolloin tietysti ajattelee toisinpäin. Tai sitten tämä omainen voi evätä sen suostumuksen ihan täysin sekundäärisestä syystä, kun joku asia sattuu ärsyttämään siinä kysymyksessä. Tässä on tavallaan täysin samalla viivalla joku tunnettu närästyslääke esimerkkinä, tai sitten joku täysin kokeellinen lääke, jonka ominaisuuksista me ei tiedetä vielä oikeastaan mitään. Sitä ei voida tutkia kuin näillä potilailla, ja sattuu olemaan se faasi 1 tutkimus, jossa on riski, että se on ensimmäinen potilas, jolla se annetaan, ja hän voi kuolla siihen lääkkeeseen. Nämä on ihan samalla viivalla tämän tiedotesuostumusbyrokratian suhteen. Ei niitä ehkä kuitenkaan pitäisi olla. Sitten kun vaan paneudutaan tähän tiedotteeseen, tämä korostuu silloin, jos on tänne akuutisti vakavasti sairas potilas, että tulee tämä niinku tiedotteen kattavuus ja tietoähky. Meillä on niinku just tuli se esille, se pitää olla se pitkä litania siellä tietoja, kaikkien pitää ottaa kantaa, kaikkien pitää olla vastaus. Jos me halutaan siitä tehdä sellainen juridinen jenkkimalli asiakirja, niin siitä tulee monta sivua. Jos meille tulee lääketehtaalta tai lääketutkimus, siinä on vääjäämättä monta sivua, koska se firma haluaa, että he niinku tietynlaisen vastuuvapauden saavat siellä. Vai sitten onko se oleelliset asiat, se mitkä oikeasti vaikuttaa siihen, että suostutaanko siihen vai ei. Jossa on tavallaan kuvattu keskeisimpänä tietenkin se peruste, miksi tätä tehdään ja miksi nimenomaan tähän joukkoon tehdään. Mitä se tarkoittaa potilaan jatkon kannalta, onko siitä hänelle jotakin teoreettista hyötyä, vaivaa, riskiä. Voisiko tähän olla joku vaihtoehtoinen toimintamalli? Tietyllä tavalla eettisellä toimikunnalla on lähtökohtaisesti ehkä paras riippumaton asiantuntemus arvioida, että onko se tällaisille potilaille esimerkiksi millään myötyä ylipäätänsä koko potilasjoukolle hyödyllinen tai järkevä se tutkimus. Esimerkiksi Sveitsissä on tämän tyyppistä mallia, jossa saattaa olla se, että on riippumaton lääkäri, vaikka jostakin ensiavusta, joka ei ole tavallaan millään tavalla potilaan hoitoon mukana, niin arvioi tavallaan, on se tietyllä tavalla sen suostumuksen antaja, jos potilas itse ei siihen kykene, tavallaan objektiivinen asiantuntija arvioimaan sitä potilaan etua, onko siinä mitään järkeä. Tämmöisiä niin kuin esimerkkejä, jos halutaan, niin löytyy maailmalta, miten sitä ylipäätänsä voidaan tehdä. Tähän niin kuin korostettuna, varsinkin jos lisätään jossakin vaiheessa lisättäisiin tavallaan eettisten toimikuntien tietynlaista peräti vastuuta tässä asiassa siinä mielessä, että he joutuisivat ottaa kantaa, että nyt on tämmöinen tilanne, että tämä tietoisen suostumuksen pyytäminen ei välttämättä ole järkevää edes omaiselta, niin korostaa sitä, että mun mielestä eettisissä toimikunnissa erilaisia tulkintoja siitä, että ovatko he vaan niin kuin, vähän niin kuin viranomainen kautta valvova, että he antavat lausunnon ja sillä selvä, vai onko heillä jotakin ohjausfunktiota. Mä tässä niin kuin näen elintärkeänä sen, että
tässä on tämmöinen vuorovaikutus. Tutkija saa ohjausta. Miten hän voi muuten kehittää sitä asiaa, ideaa, jos hän ei saa perusteluita sille asialle. Toisaalta mä olen nähnyt erittäin hyödylliseksi sen, että se niin kuin tavallaan eettisen ammattilainen saattaa tutkijalta jo ennen kuin se menee edes sinne toimikunnan avoimeen käsittelyyn, niin yleensä käy läpi ja pyytää täydennyksiä, jos on niin kuin tiettyjä asioita vaan puuttuu tai niitä ei ole perusteltu. Että sitä voidaan korjata. Ja mitä nopeammin, sen enemmän vältetään kaikkien ihmisten turhaa työtä. No sitten jos mennään tähän hätätilatutkimukseen, mitä ainakin tuolla teho-osastolla ehkä jossainkin määrin odotellaan, niin on se, että ylipäänsä tuleeko tämmöinen, miten sitä sovelletaan, sisältääkö se oikeasti lääketutkimukset sisältä, niin missä muodossa. Ja siinä tämmöinen asia, mikä liittyy erityisesti näihin erityisryhmiin kautta jollakin tavalla vajaakykyisiin. Mä näen vähän ikävä kalskahdus, jos me puhutaan raskaana olevista vajaakykyisinä. Mä siksi... Juu. Hyvä. Siksi mä käytän itse erityisryhmä. Joo. Kaikkea näkee meinaa maailmalle. No, joka tapauksessa lähdetään, niin kuin se perusajatus on se, että jos me tutkitaan näitä vajaakykyisiä, haavoittuvia ja niin edelleen, tai sitten vaikka hätätilatutkimus luonnosta, niin se on tämmöinen, että lähtökohtainen perusoletus, että siitä tutkimuksesta pitäisi olla jotakin hyötyä tälle potilaalle. No, siitä me päästään tässä sisäänrakennettu ristiriitaan. Jos me tiedetään, että sitä on jo hyötyä, sitä esimerkiksi nyt se interventio oli joku hoitotoimenpide, niin miksi pirussa me sitä enää tutkitaan sen jälkeen? Tämä nostaa se esille, että tämä vaan niin kuin torpedoi tietyllä tavalla jopa välttämättömiä tutkimuksia. Tämä on niin kuin asia, jota on jollakin määrin syytä pohtia. Sitten jos me mennään taas näihin erityisryhmiin, niin tuo... Mikä on aina milloinkin se tavalla lapsen ikä, että hän osaa ottaa kantaa omaan sairautensa hoitoon tai tilanteensa. Tästä on tiettyjä tulkintoja, jotka voi välillä tuntua jopa hassuilta, jos ei niin kuin vanhemmat pääse katsomaan 10-vuotiaan sairaustietoja. Tämä on näköjään just ajankohtaista nämä erilaiset laintulkinnat. Tämäkin varmaan tarvii jonkunlaisen rajanvedon tutkimuksen kautta. Tai asia, joka täytyy oikeasti niin kuin esimerkiksi eettisen toimikunnan ja tutkijan tutkimuskohtaisesti käydä läpi. Ja sitten mikä on sellainen muistisairaan kognitiivinen taso, millä hän voi antaa itse oman tietoisen suostumuksensa. Sitten tämmöinen tosielämän realiteetti. Me voidaan ääritilanteessa vaikka nyt siellä leikkaussalissa joutua tekemään toimia tietyllä tavalla ajatuksella, joudutaan tekemään lähes mitä tahansa ilman, että me enää pystytään kysymään siinä tilanteessa, kun se putki vuotaa siinä nenän edessä. Ei me voida kysyä enää kenenkään mielipidettä, että tehdäänkö näin vai tehdäänkö noin. Me tehdään tietyllä tavalla tämmöistä arjen kliinistä tutkimusta joka päivä ja otetaan siitä opiksemme toivottavasti seuraavan kohdalla, että tämä toimi tai tämä ei toiminut. Ilman, että sitä ikinä kirjatetaan mihinkään, ilman, että sitä ikinä tehdään tutkimus. No, saatetaan ääritilanteesta tehdä joku tämmöinen case report niin sanotusti, että tämä toimi, tämä ei toiminut. Sitten lopuksi vain tämmöinen esimerkki, miten niin kuin maailma muuttuu. Aivokuolleen elinten luovutuksessa on otettu käyttöön oletettu suostumus. Eli jos ei tiedetä hänen eläessään sitä vastustaneen, niin me voidaan olettaa, että hän ei sitä kiellä. Tästä huolimatta, sanotaanko, että ehkä tämä laki on helpottanut sitä, että voidaan kysyä se asia omaisilta vähän eri tavalla. Me ei niin kuin jätetä sitä vastuuta omaisille, vaan voidaan ehkä sanat muotoilla eri tavalla. Mutta me ei siitä huolimatta aikuisen ihmisenkään kohdalla, lapsilta me joka tapauksessa tarvitaan omaisen suostumus, mutta aikuisten siihen saakka täysissä voimissa olevien ihmisten niin kuin kohdalla, niin jos omainen sanoo silti ei, niin kyllä me sitä kunnioitetaan. Et me tavallaan totta kai ollaan niin kuin, ajatellaan sitä asiaa eettistä puolta, että ei niin kuin, vaan niin kuin,
tehdä riitaa asiasta. Mutta sitten jos me ajatellaan vaikka tutkimuksen kannalta, niin voitaisiko me esimerkiksi tämmöisessä aivokatastrofitutkimuksessa, jossa me ei tiedetä, että onko tämä potilas huomenna jo aivokuollut, tai onko hän vaikka kuukauden päästä herännyt, tai viikon päästä herännyt, niin onko mahdollista, että me ajatettaisiin tietynlaiseen tutkimukseen soveltaa jonkinlaista oletettua suostumusta, esimerkiksi sitä varten, että me saadaan ottaa joku näyte vähän enemmän kuin se biopankki, tai vaikka sen biopankin yhteydessä, että me ylipäätänsä voitaisiin tätä koko asiaa tutkia. Koska nyt saatetaan niin olla tilanteessa, että me ei voida sitä tutkia. Meillä on tilanteita, joita se biopankki ei niin sanotusti kaikkia ratkaise. Me voidaan kysyä se huomenna, että saadaanko me jatkaa tämän solun viljelyä tai tämän solunäytteen tutkimusta. Mutta se on myöhäistä huomenna ottaa se näyte, koska se pää oli auki siinä nyt. Ja se päätös piti tehdä siinä nyt. Kiitos.